Rasismi on sitä, että sortaa ihmistä rodun, ihonvärin, uskonnon tai jonkun fyysisen ominaisuuden perusteella. Mä olen rasisti. Kaikissa suomalaisissa puolueissa yksilötasolla on ihmisiä, jotka voidaan luokitella rasisteiksi. He ovat ihmisiä, joille toisenlaisuus on ongelma. Minulle rasismi merkitsee sitä, että pitää tiukasti kiinni joistain esimerkiksi maahanmuuttoa kysyvistä asioista. Rasismi ja maahanmuutto on naitettu yhteen terveellä tavalla sikäli, että jos kritisoit maahanmuuttopolitiikkaa, sinua sanotaan maahanmuuttovastaiseksi tai rasistiksi. Rasismi on rasismia pahimmasta päästä, niin sanottua standardia. Suomen maahanmuuttopolitiikan pitää kaiken aikaa olla rasismia ja kontrolloitavissa. Tämä on minun mielestäni rasismia.